Joo, se on Hallu T tässä, terve. Voi että, kattokaa mikä ihana paita mulla on päällä. Illalla laitoin tämän päälle, niin heti kun laitoin päälle, niin minä näytin joltakin liikunnan opettajana. Te näköjään kirjoitatte kommentteihin tuohon alas, että Hallu T liikunnan opettajana. Vautsi, vau. Ei kokin hauskasti sanottu. Joo. Ja tasku tässä on näköjään. Tähän voi laittaa vaikka... No, mitä mä voisin laittaa? No... Vaikka albumavaimet. Tai jotakin euron kolikoitakin. Voi panna. Ei kumminkaan liiankaan arvokkaita, ei voi laittaa tähän tipua. Tai ei hirveän isoa, mutta kyllä kolikoita. Voi panna ihan tällaiseenkin taskuun. Hyvä kanta sitten taskuissa. Joo, iltakin alkaa lähestymään ja kello on noin 25 yli 8. sunnuntai 5. päivä. Ja ulkona vielä näkyy ihan vähäsen lunta. Tänään satoi vielä lunta ja silloin tällöin ja sitten taas vähän piti taukoa ja sitten taas vähän terävää suihkua sai. Räntää sato silloin tällä. Ja te olette toivottavasti tykänneet niistä mun dinosaurusvideoista. Mä oon tehnyt niistä soittolistia, niin siinä on ainakin 13 videoa. Katsotaan, jos mä teen lisää niitä videoita. Joo. Toivottavasti pidätte ja tilatkaa kanava ja... Joo. No, mitä mä tässä nyt mietin. Hyvää sunnuntai-iltaa teille kaikille ja... Joo ja... Se on moi moi.